Moi kaikki, mä oon Maija. Ja mä oon Kamilla. Ja me ollaan TikTok-sossut. Minä ja Maija ollaan oltu aikaisemmin töissä yhdessä lastensuojelussa. Tänään meidän tarkoitus on kertoa teille, mitä lastensuojelu on, mihin sitä tarvitaan ja mitä me lastensuojelun sossut tehdään. Ja ennen kaikkea me halutaan kertoa teille, minkä takia lastensuojelu on hyvä juttu. Mitä tehdä, jos sä tai sun kaveri tarvii apua? Numero 1. Kerro sun vanhemmalle tai jollekin luotettavalle aikuiselle. Se luotettava aikuinen voi olla esimerkiksi sun opettaja, nuorisotyöntekijä, kuraattori, kouluterveydenhoitaja, koulupsykologi tai joku muu just sulle läheinen aikuinen. Ja numero 2. Älä jää huolen kanssa yksin. Know that you are good enough. Please don't give up when things get tough. I know, I know, I know, I know. Won't you please stay? Mitä ihmettä lastensuojelu on? Lastensuojelu on apua ja tukea sulle ja sun perheelle. Se voi olla monenlaista, ja se tuki suunnitellaan aina yhdessä lapsen ja perheen kanssa. Okei, eli siis lapsi voi lastensuojelussa itse vaikuttaa. No, mitä sit meinaa, kun lastensuojelu perustuu lakiin ja lapsen oikeuksiin? Se tarkoittaa yhteistyötä sun ja sun perheen kanssa. Lastensuojelussa lapsen omat mielipiteet ja ajatukset on tosi tärkeitä. Ja sen takia meidän täytyy lastensuojelussa tavata lasta riittävän usein. Lastensuojelun tullaan usein lastensuojeluilmoituksen kautta. Se tulee tehdä silloin, jos jollain herää huoli lapsen kasvusta ja kehityksestä. Eli sitä ei ole syytä pelätä ollenkaan. Lastensuojeluilmoituksen jälkeen järjestetään usein erilaisia tapaamisia, joissa pohditaan yhdessä lapsen ja perheen kanssa sitä, minkälaista tukea lapsi ja perhe mahdollisesti tarvitsee. Jos lastensuojeluasiakkuus avataan, on lastensuojelun tavoitteena varmistaa, että lapsilla ja nuorilla menee hyvin siellä, missä ne asuu. Eli jos susta tehdään lastensuojeluilmoitus ja sä pääset lastensuojelun asiakkaaksi, niin sen tarkoituksena on vain varmistua siitä, että sua ja sun perhettä autetaan. Se on siis yksi tuen muoto. I follow you into the park, through the jungle, through the dark. God, I never loved one like you. Waiting around the ups and downs, you know, I just said, look, we're gonna have a good day.
gotta get up. This is brave, this is bruised, this is who I'm meant to be, this is me.